Vähän. Mitä? Kun sä siihen samaan. No mitä sä haluat, mä kerron yöstä. No se kyllä perus, se kyllä se minä. Eli miksi halusit valita nimenomaan Mikasin kuvauspaikaksi videolla? No Mihas on mulle rakas paikka. Ja me oltiin täällä Fuke-festillä keikalla. Ja sitten täällä oli kuvaaja paikalla, sitten myöskin tämä still-kuvaaja. Tässä oli niin monta asiaa. Ja sitten mä tiesin sen, että mä oon nähnyt tämän Mihas Areenan, että kuinka hieno paikka tämä on. Ja mä tiesin, että Kristiina voi auttaa. Tämä Laurinkorannikolla on yksi maailman suurimpia suomalaisyhteisöjä. Mitä sä tykkäät tästä seudusta? No mä rakastan Mihasia. Te kierro Mihas. Ja mä oon täällä nyt käynyt viimeisen vuoden aikana 6 kertaa Esteponassa täällä ja tuun tulevaisuudessakin käymään. Mä kävelen tuolla vuorilla ja nautin niin kuin auringosta ja kiireettömyydestä. Ja enkä ihmettele, että miksi täällä on näin paljon suomalaisia. Hän halusi kuulla vähän tästä teidän levyntekoprojektista ja uusi levy on tulossa. Ja joo, me oltiin ensimmäistä kertaa 2 vuotta sitten jo Esteponassa studiossa sovittamassa levyn ja innostuttiin siitä, että mennään erilaisiin ympäristöihin. Nyt me ollaan aloitettu levynteko 2 viikkoa sitten, tämä single tehtiin jo kesällä ja tarkoitus, kun yöyhtyö täyttää ensi keväänä 35 vuotta, niin meillä on sitten uusi levy silloin pihalla ja meillä on uudet tuottajat ja nyt rakennetaan niin kuin isosti sitä 35-vuotistaiteilijajuhlaa. Ja kun suomalainen luonteenlaatu on tämmöinen vähän surullinen ja tämmöinen synkkä, aina kun mä näen nämä naiset, niin mä tuun hiton onnelliseksi ja unohdan kaikki murheet. A ver, lo tienes ahí, ponte con tu ladito. Mitä pitäisi huutaa, että kaikki on hyvin? Vale, okay.